Mulla oli selpäissä semmonen kasvain ja se oli hyvänlaatuinen. Niin, koepalaa yritettiin ottaa, mutta sitä ei sitten kuitenkaan saatu, vaan siinä kävi semmonen massiivinen aivoverenvuoto. Ja te luulitte, että mä kuolen. Joo, se tilanne oli tosi vakava siinä alkuvaiheessa, mutta sitten oli pitkä tämmönen vuoden lepoaika, joka tietenkin on tuonut sitten haastetta siihen kuntoutukseen. Eli oli ihan selvä asia, että äiti tarvitsee jonkun semmoisen paikan, missä se kuntoutus on arkipäivässä osana, joka myös mahdollistaa sitten nämä kaikki kävelykuntoutus ja fysioterapian ja muut. Vuoden alussa, kun se oli, kun sä sitten tänne Elomarjalle tulit ja täällä oot siitä lähtien sitten asustellut. Mulla on yksi huone ja parveke ja vessa. Siis omia tavaroita on saanut sinne. Se on tutkin ihan hyvä. Tässä kun on äidin tilannetta seurannut, niin musta on ollut se kiva, että se fyysinen ja henkinenkin vointi on mennyt eteenpäin, kun on saanut olla omissa vaatteissaan, omassa kotona, siinä mielessä, että on tutut tavarat ympärillä ja kuitenkin sitten se hoito on taattu, että saa sen avun tarvittaessaan, että se on ollut minusta se ratkaisevi. Sitten myöskin ottamaan jo kontakteja ihmisiin ja suunnittelemaan. Oma elämä.